Viimeisenä vakituisen pesimälajiston kevätmuuttajana Suomeen saapui viime viikon torstaina lapinuunilintu. Mattimyöhäisiä, viitakerttusia, pajulintuja tai muita hyönteissyöjiä saattaa vielä ilmestyä uusille reviireille, mutta kokonaisuutena kevätmuuton voidaan todeta päättyneen. Vaikka nyt eletään syvintä lintujen pesimäaikaa, niin vanhojen kahlaajien syysmuutto on jo käynnissä. Esimerkiksi syysmuuttavia mustavikloja on nähty jo monin paikoin, Porissa ja Mynämäellä peräti kymmeniä lintuja. Myös sorsalintukoiraiden sulkasatomuutto on alkanut. Joutilaat haahka- ja telkkäkoiraat siirtyvät nyt sulkimisalueilleen, joista osa voi sijaita hyvinkin kaukana. Salon Teijossa varmistui viime viikolla Suomen ensimmäinen mandariinisorsan pesintä, kun pienellä lammella uiskenteli poikue. 4 poikasesta 1 on sittemmin joutunut mahdollisesti pedon saaliiksi, mutta 3 poikasta on selviytynyt ensimmäisestä elinviikostaan. Mandariinisorsa on telkän tavoin koloissa ja pöntöissä pesivä, alun perin itä-aasialainen laji. Se on Euroopassa yleinen tarhalintu, joka on levinnyt luontoon monissa maissa. Esimerkiksi Saksassa sen pesimäkanta on yli 500 paria. Mahdollisia pesintäyrityksiä on todettu aiemminkin Suomessa. Keväällä 2014 Koski TL:ssä viihtyi pitkään mandariinisorsapari, joka jopa istuskeli telkänpöntön katolla. Poikuetta ei ole kuitenkaan tätä ennen nähty. Viikon harvinaisimmat linnut ovat Kotkassa nähty Tiibetin hanhi, Lumijoella rengastettu etelän satakieli, Mynämäellä havaittu Amerikan haapana ja Tohmajärvellä päivän viettänyt palsasirri. Kiljukotkia on nähty ainakin 2 ja pikkukiljukotkia 3. Kevään lintutilanteet päättyvät tähän. Syksyn ensimmäinen lintutilanne julkaistaan juhannuksen jälkeen. Mukavaa kesää kaikille!